jättää puheenvuoron Jaakolle. Jaakko jatkaa nyt tuon tietoteknisempään lähestymistapaan asioihin, mutta voi kiinnostaa osaa täältä porukasta. Joo, ei mitään hätää. Mulla on vaan tämmönen lyhkäisempi esitelmä tässä tarjolla. Useampaa kuitenkin myös kiinnostaa. Tässä on ollut hyvin esitelmiä Plutosta ja Sereiksestä, ja sitä voisi hyödyntää näidenkin tapauksessa, kun on koordinaateista ollut kyse ja muut. Mutta mä en vähän kerro ongelmasta, siis, mistä tästä oikein on siis kyse. Eli ajatuksena olisi siis saada mahdollisimman tarkka kuvaus jonkun kiertoradalla olevan kohteen paikasta, nopeudesta, mahdollisista rataelementeistä ja tästä edespäin sitten myös mahdollista paikka siellä Halaitsijan taivaalla. Ja niitä voi tietysti laskeskella rataelementti tässä nopsaa, nyt ei mennä näihin sen enempää, mutta se on muistin palautuksena, että tyypillisesti näitä rataelementtejä pyöritellään geometrisellä tasolla. On muutama parametri sille, että minkä muotoinen rata on, sitten sen asento ja sitten joku epokki, että missä päin se on menossa kulloinkin. Mutta ei nyt lähteä näihin sen enempää tutustumaan, millä elementillä niitä lasketaan. Toinen vaihtoehto on, että meillä on tiedossa tarkka paikka niin kuin kolmiulotteisena vektorina ja myös sen nopeus kolmiulotteisena vektorina. Ja siitä voidaan sitten taas integroida eteenpäin sitä paikkaa jonnekin tulevaisuuteen tai menneisyyteen. Niitä voi tehdä jonkinlaisella tarkkuudella, mutta tosiasiassahan meillä on 8 planeettaa aurinkokunnassa ja isolla ja erilaisia muita pienkappaleita. Ja jokainen näistä vaikuttaa toisiinsa gravitaation vuorovaikutuksena. Eli ne kaikki radat, mitä oikeastaan niin kuin rataelementtien puolesta lasketaan eteenpäin, niin ne on enempi tai vähempi approksimaatioita jonnekin tulevaisuuteen tai menneisyyteen. Ellei siinä oteta sitten kaikkia mahdollisia kappaleita tuolta aurinkokunnasta huomioon. Ja tässä ei oikeastaan olisi mitään muuta vaihtoehtoja, jos haluaisi itse laskea jostain tietystä hetkestä eteenpäin, niin se pitäisi integroida ihan jokaisen kappaleen välinen vuorovaikutus. Ja sitä myöten sitten pääsee sinne jonnekin tulevaisuuteen. No tämähän on tietysti aika raskasta, eikä siihen monikaan lähde. NASAlla on JPL:n sivulta, moni käyttää varmaan, jos laskeskelee näissä rataelementeissä niitä paikkoja taivaalla, niin käyttää varmaan tyypillisesti näitä Keplerin elementtejä. Eli siellä on iso akselin puolustus, eksentrisyys, inklinaatio. Siellä on nousevan solmun longitudi, eli ei edes oikeastaan mikään fyysinen kulma, vaan erilainen summa kulmista. Sitten on perigeumin tai sen lähimmän pisteen longitudi. Sitten on myös jonkinlainen asteluku, joka kertoo sen, että kuinka paljon se sitten menee siinä radassa astekulmina eteenpäin. Mutta näilläkin on siis jonkinlaiset korjaustermit myös lisäksi yleensä, joita juoksutaan aikaa myöten. Mutta vaikka niitä kuinka laitettaisiin korjaustermiä lisää, niin silti niillä on erilainen tarkkuus. Tässä on esimerkiksi näille Keplerin elementeille, joille on myös korjaustermi olemassa, niin näillekin on tarkkuusrajat. Ja nämä elementit on nyt näitä elementtejä, jotka on tarjottu tälle aikavälille. Ja sieltä löytyy esimerkiksi Saturnuksellekin niin 1600 karsimuttia, jos näistä elementtejä lähtisi laskemaan Havaitsijan koordinaatissa, jossa mikä on retroskentien deklinaatio. No, se voi tietysti olla toisarvosta, mutta joissain tapauksissa se olisi hyvinkin hauska tietää, että mikä se ihan tismalleen tarkka paikka on. Mehän ei välttämättä tiedetä, mitä kaikkia korjaustermejä tähtikartat hyödyntää, jos sitä ei ole manuaalissa käytetty, joten tästä syystä niin tähtikarttoihinkin pitää aina, jos mennään hirveän kauan tai hirveän paljon ajassa taaksepäin tai hirveän paljon ajassa eteenpäin, niin
pitäisi aina myös sitten tehdä se lähdekritiikki siihen, että millä proseduurilla se on laskettu, että onko se kunto luotettava sillä, että siinä tarkkuuden rajoissa, mitä me halutaan nyt tietää. Okei, no yksi luotettava paikka niiden tarkistamiseksi on NASAn sivusto, ja siellä tämmöinen palvelu Horizons-palvelu. Ja siellä voi ihan web-sivulla hakea näitä, tai web-sivun lomakkeilla hakea näitä tietoja. Siellä on myös mahdollisuus hakea näitä samoja tietoja lähettämällä sähköpostia. Ja on todella hyödyllinen. Ja sitten on myös semmoinen nykyaikana, että joku Telnetillä voi hakea tietoa. Mutta täytyy sanoa, että NASA ei mikään semmoinen kovin nykyaikainen verkkopalvelun tarjoaja ole. Siellä on sitten olemassa myös tuommoinen, että pystyy GET-parametreillä hakemaan esimerkiksi näitä samoja tietoja, mitä tuossa on. Mutta se on sitten tämän näköinen tiedosto. Että sieltä pitää osata sitten itse poimia oikeat halutut asiat. Okei, tämä on koneen luettavaa muotoa, mutta tämä on kuitenkin eri palvelimella yleensä, missä se meidän oma mahdollinen verkkosovellus sitten sijaitsee. Ja riippuu siitä, että onko se vaan niin web-sivu, jota me mahdollisesti ollaan koodaamassa vai päästäänkö ihan palvelintasolla sinne sisuksiin, niin voi olla hyvin vaikea tehdä tämmöinen kysely näillä GET-parametreilla NASAn sivustolle ja lukea tämä tiedosto täältä koneen luettavaksi. Okei, mennään sitä katsotaan. Eli no, tuohon äskeisen tiedossa, että siellä on siis hirveästi tietoa. Siellä on geofysikaalisen arvojen ja referenssikoordinaatista tietoja. Sitten on ne elementit on siellä palttiaralla keskellä ja sitten on enempi tai vähempi selitetty niitä. Eli se pitäisi sieltä puolivälistä poimia se tieto. Jos se nyt käy vaan kopioimassa sieltä, niin äkkiäkö sen saa sieltä CSV-ksi ja lyö Exceliin, mutta jos haluttaisiin kone suoraan siihen sovellukseen luettavaksi, niin tälle pitäisi tehdä monimutkainen tiedostoluku. Tämä on se ongelma vähän, mikä näissä on, että vaikka se olisi se oma web-sovellus siellä palvelimella, niin tietoturvasyistä kyselyitä ei web-sivu voi tehdä ulkopuolelle. Eli tässä on esimerkiksi tuonne NASA Horizons-palveluun. Eli jos haluttaisiin esimerkiksi JavaScriptillä tehdä kysely, niin se ei vaan ole sallittu tapa. Jos meillä on pääsy palvelimelle, millä se meidän oma web-sovellus on, niin sitten me voidaan kierrättää sitä rukaamalla semmoinen lukuohjelma sinne palvelimelle. Ja tämä meidän oma web-sovellus pystyy toki siellä saman palvelimen sisällä lukemaan eri web-sivuista dataa tai muuta, käännöksemään proseduureja ja muuta. Ja tämä pystyy hakemaan palvelintasolla tietoa ulkoisesta palvelimesta, ja se voi sitten palauttaa sille web-sovellukselle sitten taas sen halutun näköisen data. Riippuu vähän siitä, että miten se ulosanti sieltä on koodattu. No, se voi olla ihan minkä näköinen niin CSV tai tekstit, mutta yleinen tämmöinen muoto sille datan palauttamiselle on tämmöinen JSON. Eli se on suoraan löytyy valmiit proseduurit kaikista selaimista sille, että jos tehdään tämmöinen JSON kysely toiseen sivuun, niin se osaa lukea sen datan sieltä, minkä näköisenä se sieltä palauttaa. Ja ihan omia koodailijani varten on siis tämmöisen tehnyt, jotta ei tarvitse joka ikinen kerta, jos tarvii tarkkaa tietoa, mahdollisimman tarkkaa tietoa syystä tai toisesta. Ei tarvitse joka kerta mennä sille NASAn sivulle lukemaan tämän näköistä tietoa, vaan että meillä on joku automatiikka, joka lukee sen puolesta ja sitten saadaan näppärästi se
suoraan siirrettyä se siihen web-sovellukseen. Mä oon tehnyt tämmösen sivun. Tää on ihan avoin. Ne pääsee kukaan vaan. En oo mitenkään rajannut sitä. Elikkä tommosesta löytyy tuo rajapinta. Siinä on ensimmäisenä on tämmönen manuaali, että mitä parametreja tämä ohjelma vaatii. Minkälaisia palautus, tai minkälaista dataa se palauttaa, riippuen siitä, että mitä tietoa me halutaan, voi palauttaa rataelementit. Näkyy ehkä vähän huonosti. Jos halutaan rataelementit, tällä hetkellä tästä sovelluksen saa ne tuossa muodossa. Ja jos halutaan vektorimuotoinen, että mikä on se paikkavektori, nopeusvektori, ne saadaan. Tai sitten jos halutaan pitää havaitsia dataa, niin ne saadaan tässä muodossa. Ja saadaan nyt magnitudit ja saadaan reflection deklinaatiot. Atsimut ja altitudin myös. No, tästä manuaalista löytyy muutama esimerkki, että jos nämä ket-parametrit ei avaudu heti suoraan, mitä nämä tarkoittaa, niin jos joku haluaa niitä kokeilla, niin täältä löytyy muutama esimerkki suoraan, mitä sinne pitää sinne urliin kirjoittaa. Ja tuosta esimerkiksi tämmöinen vähän monimutkaisempi, että mitä jos haluttaisiin Jupiterin paikkatiedot Kaivonpuiston tähtitornilla, mikä se oli milleniumin alkaessa. Ei muuta kuin tuosta vaan koksataan tämän. Viedään sen, olikohan mulle joku juuri valmiina. Ja jöidään nyt tuohon. Niin, se haki nyt sen sieltä NASAn puolelta, noin tiedot, tuuttaa ne ulos tommosena. Ja nyt jos meillä on joku oma web-sovellus, joka teki kyselyn, JSON-kyselyn tohon urliin, niin se saa sen suoraan käyttöönsä tuossa muodossa. Niin. Eli ei tarvitse lähteä niinku erikseen lukemaan sitä NASAn kryptistä tiedosta tai monimutkaisesta tiedosta, vaan siellä ihan loogisesti kaikki, mutta oikeasti vaan koneen luettavaa. Eli periaatteessa jokainen, jolla on, jos jollain on URSAn sivuille mahdollisuus kirjoittaa omia web-sivuja, niin voi ihan suoraan kyselyn tehdä JSONilla. Jos joku haluaa ulkopuoliselta palvelimelta, niin URSAn ulkopuoliselta palvelimelta tehdä kyselyn tähän, niin sitten pitää pystyä sieltä palvelintasolta tekemään tuo kysely. Se ei suoraan JavaScriptillä onnistu, mutta jos on tosiaan niin kuin että monella on kaikenlaisia pikkuprojekteja URSAn palvelimella, niin sulta voi hyödyntää siihen. Tosiaan se manuaali avautuu ensimmäisenä tuosta sivustolta, mutta jos on tehnyt sen, että tämä web-sivu lukee tätä sivua oletusarvoisesti JSONina, niin pitää osata painaa sen sitten raakadata. Täältä saa sen manuaalin sitten käyttöönsä. Sitten täällä on linkit suoraan siihen, että jos nyt haluaa kuitenkin tehdä suoraan sen kyselyn sinne Horizons-manuaaliin, niin täältä löytyy tätä erittäin monimutkikas ja simppeli ohjeisto. Että täällä ei ihan niin vähän olekaan sitä erilaisia parametreja mahdollisuuksia, että mitä kaikkea täällä voi tehdä. No, sieltä ne löytyy. Erilaisia kohteita. Siellä on asanvalunut tietysti edes kuin monta, mutta tässä nyt on näitä yleisimpiä kohteita, mitä nyt yleensä sieltä haetaan, kuut planeetat, ja on siellä joitakin luotaimiakin on tuossa, ja dynaamisia pisteitä ja muuta. Mut joo, se on tosiaan toi urli, niin se on täysin avoin, ja siellä voi askarella kukin mitä haluaa, jos on. Jes. Ei muu. Itsellä mä tuossa miettinyt just sitä, että tuolla varmaan voisi tehdä sitä, että ja miettinyt tätä, että kun tein joskus niin kometoille ennustekärryä tai tarvitsen niin tiettyjä asioita, jos mä tarvitsen maa- ja aurinkoetäisyyttä. Mm-hmm. Mä haluaisin niitä laskea itse, vaan ottaisin suoraan, mitä noin laskee tuolta. Niin. Oletko sä yhden ikään? Joo, kyllä itse asiassa sieltä saa kyllä suoraan sen referenssikoordinaatiston keskuspisteen ja sitten sen kohteen välisen etäisyyden, mutta se nyt ei ole
Niin, ne tulee, niin sä oot nyt ottanut elementtejä, mutta siis periaatteessa tuolla voisi hakea kai siis efemeriinä ja kipsuartita tuo laskee. Koska siellä ne on, kun sieltä valitsee sovellat parametrit, niin saa noin. Joo, niin se on ensisijaisesti lasketaan efemeriinä tuolla palvelulla. Joo, joo. Sivun. Niin mä ajattelin, että ei itse tarvitsisi ruveta rakentaa asioita, vaan antaisi koneisto, joka päivittää elementtejä koko ajan. Niin se on tuolla. Joo, niin miksi teitä itse tuolla tavallaan? Koska haluaa tehdä. Joitakin erityistarpeita on, niin kuin, on esimerkiksi. Data saa sellaisessa muodossa ulos, että sinne pystyy järkevästi tekemään. Joo, joo. Tuo tulostaa niin kuin taulukoita. Mutta tämä on helppo tehdä siis interfeisiä, joka purkaa niitä taulukoita tavallaan. Joo. Kommentin, että Pythonille on Go-Horizon sellainen paketti, mikä on hakea noin suoraan, jos haluaa Pythonilla koodata, niin ei tarvitse tehdä itse. Joo, mä yllätyn siitä, että niin kuin tällaista JS-mitteisiä ei ollut tarjolla ollessaan. Mutta se mun mielestä se toimii ihan samalla tavalla se, että se käyttää tota samaa ikään kuin generaatioita sivutarvoitietoja. Joo. Voi mennä sieltä, mutta se on vaan valmiiksi pureskelussa muodossa. Sillä sä oot helppo katsottu, missä sä kuulut. Ja sitten YFM on hyvä paketti, se on laskenut suoraan FM-sin paikkoja. Se käyttää tässä YFM-sä. Joo. Tarkkoja paikkoja. Joo. Okei, ei mitään. Ruokataululle. Nyt ollaan pikkasen aikataulussa.